vieraana Janne Hamkruunen CMX-yhtiöstä. Tervetuloa. Kiitos. CMX on ollut suomalaisista nimibändeistä ehkä kaikista aktiivisin verkossa. Voitko aivan aluksi kertoa, mitä kaikkea te olette verkossa tehneet? No, siellä on tietenkin nämä perinteiset biot ja diskografiat ja keikkatiedot ja uutiset ja kaikenlaista tällaista perusjuttua. Sitten siellä on ollut, mitäs meillä kaikki onkaan, kysymys- ja vastauspalsta, joka on varmaan kaikista suosituin ja järjettömin palsta, mikä siellä on. Se on sellainen vähän niin kuin virtuaalinen ihailijakerho tai vastaava. Ja sitten me ollaan tehty kaikenlaisia tempauksia. Vuonna 1995 heitettiin keikka, joka tuli suorana internetin kautta. Sillä oli jotain 18 000 kuulijaa tai jänekijää. Iso keikka. Iso keikka siis. Ja nyt sitten, kun me siirryttiin tuolle uudelle Niet-palvelimelle, niin alettiin järjestää siellä sitten kilpailujakin. Minkälainen vastaanotto näitä nettijutuilla on ollut? Onko se ollut tärkeä yhteydenpitoväline? No, se on aika mielenkiintoista tavallaan, koska se tietyllä tavalla lähentää artistia ja yleisöä, mikä ei välttämättä ole kyllä yhtään hyvä asia. Se kaikki mystiikka katoaa ihan molemmin puolin, että ihmiset saa vähän henkilökohtaisempaa tietoa meistä ja mitä meidän niin kuin musiikin takana on. Ja toisaalta mekin saadaan tietoa siitä, että kuinka järjettömiä ne ihmiset on, jotka meidän musiikkia kuuntelee ja niiden ajatuksia. Toisaalta verkkohan on ollut hyvin pitkäjänteinen markkinointikanava bändeille tähän mennessä. Näetkö, että siitä voisi syntyä myös jakelukanava jonkun ajan puitteissa? Ei varmaan ihan kovin lyhyt. Kyllä varmaan jonkin ajan puitteissa, mutta ei varmaan niin kuin ihan lähiaikoina. Että kyllä levyjä voi niin kuin jaella ihan, että se on vaan niin kuin tällainen jatkettu postimyyntiluettelo, mutta ei sitten se musiikin jakaminen verkossa hallitusti, niin varmaan siihen menee aikaa. Mutta kyllähän nythän sitä jo hallitsemattomasti harrastetaan. Että. Prince on esimerkiksi myynyt viime aikoina nimenomaan näitä fyysisiä levyjään vain verkon kautta, eikä ollenkaan laittanut niitä perinteisten levykauppojen kautta myyntiin. Näetkö, että tämmöinen on nouseva trendi? Joo, kyllä mä näen, mutta siinä vaaditaan se, että sillä artistilla on jo jonkunnäköinen yleisö olemassa, ettei sellainen ihan tuntematon artisti varmaan tosta vaan yhtäkkiä pistää omaa saittia ja alkaa valmistamaan omia levyjä ja jakamaan niitä verkon kautta. Ei, en mä usko siihen. Onko CMX sen kokoinen bändi, että se onnistuu? En mä tiedä. Mä uhosin kyllä tuolla musiikkia mediassa silloin taannoin, että CMX ei tarvitse enää levyyhtiötä, mutta kyllä me vielä sitä tarvitaan. Ainakin vielä tämän sopimuskauden. Jos verkosta imuroitua musiikki yleistyy, myös ihmisten asenteiden täytyy muuttua, kuten myös verkon sisällöntuottajat ovat huomanneet. Ihmiset ei pidä niin kovasti näistä näkymättömistä biteistä, vaan tykkäävät enemmän näistä kappaleista. Kuinka tärkeänä asiana pidät sitä, että levyt ovat yhä fyysisiä kappaleita, ja kuinka tärkeänä luulet, että se ihmisille on? No, kyllä se monille ihmisille vielä on, mutta internetin myötä niin se merkityskin vähenee. Että kyllähän tuolla verkossa näitä MP3-tiedostoja, eli tätä pakattua äänitiedostoa, löytyy aivan mielettömästi. Ja mitä enemmän ihmiset käyttää internetiä, niin sitä enemmän ne huomaa, että ne ei tarvi sitä levyä. Ja sitten onhan nyt nykyään tehdään sitä paljon, että ihmiset lataa niitä biisejä sieltä verkon kautta levyille ja polttaa kotona sitten CD-levyjä ja jakelevat kavereille. Ja mullekin tässä tarjottiin yksi päivä yhtä levyä, jossa oli, mitä siinä oli, kokonainen Discopolis meidän levyistä, niin oli Hassesin konetta ja Metallicaa ja joku oli polttanut sen kotona vaan CD:llä. Ja kaikki on ihan laillista, jos tekee niin kauan kuin tekee periaatteessa itselle omaan käyttöön. Mutta jos internetistä lataa, niin ei se sitten tietenkään ole laillista. Minkälaisia vaikutuksia luulisit sitten, että verkolla voi olla itse musiikin sisältö? En mä tiedä. Internetistä puhutaan aina interaktiivisena mediana ja mun kauhistuttaa ajatus, että säveltäjä laittaa biisinsä ropeiloitavaksi verkkoon ja sitten siitä tulee jotain ihan uutta. Mulla on vielä sen verran niin kuin yksilökeskeinen käsitys taiteilijasta, että taiteilija saa tehdä mitä itse haluaa ja muut vaan vastaanottaa sen.